Tervetuloa seuraamaan mun kameran unboxing-videoa. Sori, mun ääni on vähän huono, mä oon ollut tässä kipeä ja en oo vielä ihan parantunut. Mut tosiaan nyt oli aika päivittää kameraa. Ja mähän siis kuvaan ammatikseni. Mä oon kuvannut sinnitellyt tuolla EOS R:llä, mikä on mun mielestä todella hyvä kamera tähän päivään asti. Ja tavallaan kun mä kuvaan stilliä pääasiassa, niin mä oon pärjännyt tuolla EOS R:llä todella hyvin. Mutta sitten on joskus tullut sellaisia hetkiä, että olisi tarvinnut niin sellaisia lyhyitä videoklippejä kuvaa, ja sitten nuo video-ominaisuudet on jollain tavalla tai jossain määrin rajoittuneet tuossa EOS R:ssä. Ja nyt mä sitten sain postissa tämän paketin ja lähdetään katsoa, että mitä tämä sisältää. Elikkä tällainen peruspaketti. Mä muistan, että oli tätä kaikki nämä 5C Mark 3 ja 2 ja nää, niin tämä samaa matskua, että täällä on tää aaltopahvia. Sinänsä ihan tyylikäs paketti, mutta huomaa, että on tällaista jossain määrin ehkä, voisiko sanoa halpismatskua, tai ainakin näkyy toi aaltopahvi tuolta läpi. Näin, elikkä tämähän nyt on niinku ihan kuvaajalle niinku tavallaan joulu tässä. Mutta mä en tiedä, onko tää niinku tavallaan, kun on tullut ikää lisää ja paljon kuvannut, niin tavallaan tän tekniikan sellainen niinku, että saa siitä viboja, niin se on aina niinku vähentynyt ja vähentynyt. Mutta sit mä oon miettinyt, että ehkä se voi olla, että tavallaan tosiaan just se ikä, että on silleen niinku, no ei mulla tässä mikään kiire avata, mutta onhan tää nyt ihan hemmetin hienoa. Täältä löytyy tällaisia lappuja ja ohjekirja. Ja niin kuin kaikkien muutkin kameroiden kohdalla, niin ohjekirjat on jäänyt tuonne muovien sisään. Sieltä löytyy, taitaa olla ihan sellainen perinteinen Canonin laturi, mitä noilla on noin aikaisemmatkin. Ja sitten täällä on toi. Tämä akku on niinku uuden tyyppinen, eli siis nyt puhutaan niinku kamerasta, mikä on julkaistu jo vuosia sitten. Mutta niinku sanotaan, mä sanon uuden tyyppinen akku, koska mä en ole koskaan tällaista niinku ennen käyttänyt. Ilmeisesti fyysisesti sama kooltaa kuin nämä Canonin LPE6N. Ja tässä tämä eroaa vaan sillä, että tässä on ilmeisesti enemmän kapasiteettia, ja tämä mahdollistaa sen, että pystyy niinku langat, tai siis tuon piuhan kautta lataamaan. Täällä on USB-C, USB-C-kaapeli. Kummatkin päät on siis USB-C:tä. Ja tässä on tää tällainen niinku, toi tollainen niinku, millä saa ton vaikka HDMI-kaapelin kiinni tuohon kameraan. Täällä on laturin virtajohto. Ja tosiaan vielä tänään oottelen, mä en tajunnut, että mähän tarvin niinku paremman muistikortin, tai tajusin, mutta sitten mä huomasin, että sieltä, mistä mä tän tilasin tuolta Mikkelin kameraliikkeeltä, niin niillä oli tosi hyvä tarjous tai hinta tosta riittävän hyvästä muistikortista. Et kun näissä on, niin kuin saattaa olla silleen, että mäkin ostin tosi ison muistisen 512 gigasen muistikortin, niin ne saattaa olla helposti niin kuin nousta ne hinnat niin kuin ihan järjettömiksi. Täältä löytyy tää strappi, eli hihna. Ja täältä löytyy nytten tämä kaiken herkullisin. Ja tosiaan eilen sen verran, kun kävin illalla hakemaan tuolta postilokerosta, niin katsoin, että täällä on niin kuin oikea tuote mukana. Ja sitten niin kuin päällisin puolin näyttää uudelta, ettei ole vaikka mikään vaihtolaite tullut vahingossa. En tiedä, onko hyvä tarkistaa vai näin, mutta kumminkin arvokas ostos, niin mielellään tsekkaa, että se on ihan oikein. No niin, sieltä se kamera paljastuu. Elikkä
R5. Aika makea peli. makea, mutta eihän mä ole vielä niinku laittanut tätä päälle tai en ole laittanut akkua tai mitään tähän, mutta kyllä tällainen niinku uusi kamera on niinku makeen näköinen. Tämä ei ole niinku mistään kiillottunut ja kumminkin todella suorituskykyinen laite ja tällainen huippuhieno elektroniikka, mikä tähän sisältyy, niin on supermakeeta näitä unboxita, että kyllä tämä on niinku ihan joulu itselle, että joo, sitten tällaiset pienet niinku sanat, että mitä mä niinku odotan täältä, mitä tämä niinku parantaa mun kuvaamista tuohon EOS R:ään. No, tarkennusjärjestelmä, itse asiassa mä kyllä aika harvoin kuvaan tavallaan sellaisia liikkuvia kohteita, että yleensä mulla on niinku aika paljon staattisia tällaisia niinku tuotekuvia tällaisia, ja toi EOS R tarkentaa superhyvin, mutta tällainen niinku ihmisten ja silmän seurantaa niinku ilmeisesti olen saanut sellaisen käsityksen, että niinku kehittynyt paljon ja näin. Suurimmat muutokset tulee ehkä tuolla videopuolella, eli tämä huippu mitä tämä niinku parhaimmillaan kuvaa, on 8K raaka video ja 30 freimiä sekunnissa, mikä on niinku mun käsityksen niinku yli menee tavalla, että tarvinko mä mihinkään sellaista. Mutta rajaamaton toi 4K video ei ilmeisesti saa kuvattua näitä pienempiä resoluutioita raakana, mutta toi IBIS on, eli tää kennossa oleva kuvan vakain on sellainen, mitä tavallaan vähän kaivannut, koska mähän kuvaan näitä YouTube-videoita tavallaan niinku, se on oikeastaan se mun ainut videoformaatti tai tällainen niinku duuni, mitä mä kuvaan. Oon mä joskus jotain pieniä videojuttuja tehnyt, mutta tavallaan niinku ehkä sen voisi ajatella, että kun nyt harpataan videossa vähän eteenpäin, niin voisiko tämä niinku sitten inspiroida mua. Tarttuu siihen videoon paljon helpommin sitten, että muistan itse asiassa YouTubesta joskus kattelin sitä Joy Palmroosia. Toivottavasti sanoin nimen oikein, mutta teki tosi makeita videoita ja hän käytti just tätä EOS R, eli voisi sanoa tässä, että tällainen niinku tavallaan vaikuttajamarkkinointi, voisiko sanoa, ehkä vaikuttajamarkkinointi, vaikka ei tavallaan siinä tarkoituksessa ehkä tehnytkään videoita sillä kameralla, tai siis tällä samalla EOS R5:llä, niin tavallaan niinku jätti sitten mulle jäljen, että hei, toi niinku saa tollaista matskua tehtyä, ja miksen mäkin voisi sitten hankkia. Tässä meni tosiaan useampi vuosi ja sitten tuli itsekin tällainen hankittua. Kiitos, kun katsoit mun videon. Ja jos joku haluaa hetken päästä käyttökokemukseen, että miten tämä vertautuu tuohon R ja oliko tämä kannattava ostos, niin voit laittaa vaikka kommenttia alle, niin voin tehdä sitten vaikka videon muodossa. Mutta kiitoksia. Mä jään oottelemaan vielä muistikorttia postista ja sitten pääsen vähän testailemaan oikeasti kaikilla niillä resoluutioilla, millä se siellä pystyy kuvaamaan. Ja tosiaan sehän toimii tuollaisella hitaammalla SC-kortilla, mutta otetaan nyt se CF Express Type B. Morjes!